kiitoksia kutsusta. Jos vaimolta kysyttäisiin, en olisi maastochef-ruoka keittiössä. Joo, joku aina palaa pohjaa joskus. Aloitetaan siitä, että kuka olen. Ne kutsuu mua herra soteksi. Joo, ja itse asiassa tässä tilaisuudessa kyllä koen olevani tietyntyyppinen kokemusasiantuntija. Perustelen vähän sitä, ja se liittyy siitä, että on 6 lapsen perheestä tulen, on 4 lasta, ei tullut 6 sentään, ja 3 lasten lasta. Ja itse näen tämän kaiken tämän Lapen osalta, että noin karkeasti tämä on ehkä se 1/3 sotea ja 2/3 ihan muuta. Ja painopiste tulee olla kokonaisuudessa ja tässä mun presentaatiossa tuun kertomaan joitakin omia näkemyksiä, vähän jalostettu siitä, mitä teidän työryhmistä ja ennen kaikkea Titalta on saanut erilaista aineistoa, ja niitä on sitten jauhanut tuossa ja miettinyt, että mikä on tärkeää oleellista. Tämä Lape on yksi osa tätä meidän maakuntavalmistelua hyvällä tavalla ja kun sitten näitä pannaan yhteen, kaikkia 6 eri palvelukokonaisuutta, niin nämä on vähän eri sukuisia, mutta paljon toisille annettavaa. Ja voi sanoa, että Lape ja ikäihmisten ja omaisten palvelukokonaisuudet ja nämä kärkihankkeet, nämä on edelläkävijöitä, jotka näyttää muille mallia. Nämäkin 2 kärkihanketta on hyvin erilaisia. Itse asiassa Lape-hanke, kun tämänkin koko päivän tässä kuuntelin, niin tämä on laaja kokonaisuus, todella laaja. Et on ihme, että tämä on pysynyt niin kuin hankkeena yhtenä kokonaisuutena. Siitä kiitos teille, te olette sen tehnyt mahdolliseksi kaikki. Tuntuu, että tämä päivä olisi ollut kuin lapsi karkkikaupassa kaiken kaikkiaan. No, Pirkanmaan lasten hammashuollon palvelut ei välttämättä ole niin kuin parhaimmassa kuosissa, täytyy heti sekin mainita. Tämä oli väärä kommentti, että pannaan ne kuntoon sitten. Mutta tähän kurmeen Lapesoppaan, niin tätä on nyt hyvä markkinoida eteenpäin. Ja nyt yksi erävoitto, toki niin kuin Titta sanoi, että tämä on nyt sillattu ensi vuoteen yhdessä valtion, yhdessä kuntien kanssa. Mutta että toki niin kun pippuria tuntuu olevan mausteen aika paljon aamulehdessä niin positiivisessa kuin negatiivisessa mielessä, mutta että otetaan niistä opiksi, kuunnellaan, niin kuin tässä kuultiinkin, että hyvä kuunnella niitä kokemusasiantuntijoita ja uskoa niitä tarinoita. Ei ollut sattuma, että nyt kun 30.10. me käytiin sosiaali- ja terveysministeriön kanssa harjoittelukierros, että miten me neuvotellaan meidän 1,6 miljardin budjetti maakuntaan sote-asioihin. Yksi ja ainut asia oli pöydällä sisällöllisesti, ja se oli lasten ja nuorten hyvinvointi. Ja mä arvostan sitä valintaa ministeriön taholta, ehkä sitä oli vähän lopattukin jostain taholta, hyvä näin, mutta aihe on tärkeä. Ja kosketeltava, ja voisi sanoa, että kun sain tuossa eilen pöytäkirjan, niin me saimme todella hyvät pisteet tästä kaikesta valmistelusta, mitä Pirkanmaalla on tehty. Tässä valmistelussa ministeriöstäkin on ollut paljon ohjausta, mutta jotenkin mun silmiini on näyttäytynyt, että kyllä me on näytetty aika paljon tältä maakunnista itse asiassa ministeriölle niin kuin mallia, että kun se oikeasti pitää niin kuin tehdä ja jalkauttaa tällä kentällä. Ei se viisaus siellä niin kuin kaikki Helsingin päässä ja Arkkarianmäellä ole. Kyllä se tulee tältä bottom up ja teistä ja teidän kokemuksista ja osaamisesta, ja hyvä niin. Että toki sitten kohtaantuu sieltä top down ja bottom up, niin joku konsensus sitten saadaan aikaan. On mulla kuulkaa diojakin. Mä vaan puhun. Nämä toivottavasti tulee jakoon ja varmaan tuonne sivustolle. Enkä kaikkia lähde suinkaan tässä käymään lävitse, mutta sen sanon, että nämä hankkeet ja tämän kaltaiset työ, mitä tuossa maakuntauudistus ja nyt sitten kuntien kanssa on tehty ja Tampereen johdolla, niin nämä on maakuntauudistusriippumattomia. Eli nämä
on toteutettavissa, on toteutettu nykylain mukaan. Perustuslakivaliokunnassa, kun mä kerroin, että mitä hyvää on tehty, ne kysyy, että Jaakko, miten te teette asioita, kun ei lakejakaan voimassa? Perustelin kyllä, että ne on tehtävissä. Toki uusi lainsäädäntö tuo sitten uusia elementtejä, uusia mahdollisuuksia, varsinkin sen monialaisen maakunnan niin kuin mahdollisuudet uudella tavalla niin kuin katsoa meidän ympäristöä. Toki sekin, mitä tuossa analysoitiin sosiaali- ja terveysministeriöön, niin kyllähän lapset ja nuoret voi pääosin hyvin ja yhä paremmin ja eri mittari kertoo hyvää siitä. Mutta yhä kapeampi joukko, ei tuo prosentti vaan isompi joukko, mitä tässä, niin voi pahoin ja se pahoinvointi on lisääntynyt, se nähdään. Ja erilaiset analyysit, mitä nyt itsekin on saanut käsin tässä, niin kertoo hyvin niin kuin tietystä spesifistä kohteista, joissa erityisesti sitä pahoinvointia on. Mutta jos katsotaan tätä kustannusrakennetta, joka oli aika mielenkiintoinen, kun sain tämän käsiin, että tuonne vaativiin erityispalveluihin me satsataan semmoinen liikin 140 miljoonaa täällä Pirkanmaalla ja sitten tuonne perhekeskustyyppisiin palveluihin niin kuin tulevaisuudessa ja nyt niin se yli 60 miljoonaa, niin onhan tämä väärä niin kuin tämä suhde. Ja tuohon onkin justiin laittanut, että tätä tulee korjata ja askeltaan eteenpäin ja itse uskon justiin näillä varhaisen palvelun ja kaikilla näillä asioilla, mitä te olette tehnyt, niin tulee olemaan tähän suhteeseen vaikutusta. Että kaikki ei mene sitten sinne aivan kärkeen sinne OT-hän tai vastaavaan, toivon mukaan näin tulee olemaan. Se mikä niin kuin tämänkin kautta mulle on niin kuin tullut selväksi, että päätetapahtumat on niitä, jolloin ollaan myöhässä, joka niin kuin sit jo kolari on tullut ja alkaa tulla niitä isoja kustannuksia. Mutta millä me niin kuin voitaisiin varhentaa jopa vielä varhaisemmaksi kuin aikaisemmin ja tehdä niitä toimenpiteitä? Yksi keino, mitä Terveyden ja hyvinvoinnin laitos tällä hetkellä tekee ja osa teistä on ollut mukana, on erilaiset ilmiöpohjaiset mittarit. Ja pääsin näkemään, kun on tuossa kuvatyöryhmässä, valtakunnallisessa ministeriöryhmässä, niin ensimmäisiä pläjäyksiä ja niistä ennen kaikkea Pirkanmaa ja Keski-Suomi on nyt, joita niin kuin testataan. Ja toivon mukaan me saataisiin ihan tässä vielä tämän vuoden puolella näkyviin. Ne on todella upeita. Toki siellä on sitten näitä, jotka on jo julkisuudessa ollut MESÄ-tiön ja THL:n yhteistyössä tehtyjä kohorttitutkimuksia. Ja tuolta löytyy joitakin ehkä semmoisia ajatuksia tähän niin kuin menykattaukseen, painopisteen siirty varhaisiin palveluihin. En lähde näitä suinkaan tässä käymään kaikkia lävitse, mutta tuossa on muutamia ajatuksia siitä niin kuin keskeimmistä toimenpiteistä, että mitä olisi hyvä tehdä jatkossa. Te luette paljon nopeammin kuin mä tässä puhun, mutta kyllä siellä viimeisenä tulee tuo tietty perhekeskustoiminta malliin ja kyllä silloin kun aikanaan ensimmäisen kerran siitä luin, niin kyllä musta ainakin tuli tosi uskovainen, voi sen sanoa jo näin kirkollisvaalien alla sanottuna. Mutta se mihinkä mä toivoisin, että kun me maakuntavalmistelussa tuossa valmistellaan myös TKI-toimintaa, että tänne sosiaalihuollon ja myöskin osaltaan vaikuttaen sinne sivistyspuolen palveluihin, niin pystyttäisiin tekemään tutkimusta ja kehittämistoimintaa. Toki tehdään, mutta ihan tieteellistä tutkimusta, mikä on vaikuttavaa, mikä ei. Ja tuossa kun olen nähnyt näitä erilaisia malleja, mitä niin kuin Suomeenkin haluttaisiin, Englannista tai jostain muualta, niin on hyvä arvioida, että toimiiko ne tässä ympäristössä. Ja on hienoa, että näinkin hankkeen kautta on niitä pystytty niin kuin evaluoimaan, ja eikä suinpäin kaikkea niin kuin oteta tuolta rapakon takaa tähän valtakuntaan. Ja sen takia olen korostanut sitä, että on äärimmäisen tärkeää, että sitten kun jotain uusia ideoita, niin pilotoidaan niitä. Ja kyllähän Pirkanmaa on ollut todella valtava hieno alusta ja täällä on niin kuin monella kulmalla nyt pilotoidaan, mutta olisi tärkeää, että ne sitten katsotaan ja evaluoidaan, että mikä on sellainen, joka sitten jää elämään ja pysyväksi rakenteeksi tänne.
Tähän sote-soppaan tämä näytettiinkin, tämä kuva jo täällä, mutta mä itse kutsun tätä näin tämän päivän teemaan liittyvän niin best-selleri mausteeksi. Vähän selleriäkin, ettei pelkkää pippuria. Mutta tämänkin kautta niin on tiettyjä niin kuin fokusryhmiä, jotka ainakin itselle näyttäytyy sangen haasteelliseksi, että nämä kohtaamot ja vastaavat toiminnat ei välttämättä pure kaikkiin. Meillä tietty joukko, varsinkin pojat, eristäytyy kotiin sinne koneen taakse ja vähän englantilaisittain termeittäin niit nuoret on itsekin oppinut tässä hikikomori-käsitteen, joka on aika hauska termi, mutta tulee toki Japanista ja siitä kulttuurista, jossa psykologi Tamaki Saito on tämän tuonut jo aikaa sitten esille. Mutta tämäkin kertoo siitä, että yhteiskunnalliset ilmiöt, erilaiset tapahtumat johtaa aika erikoisiin käyttäytymisiin ja syrjäytymisiin. Ja nyt me puhutaan täällä Suomessa vielä, että alle 18, alle 17-vuotiaiden, kun Japanissa tämä hikikomori-tyyppinen ajattelu, niin siellä puhutaan 30 ikävuoteen saakka olevista ilmiöistä. Et varmaan juuri tässä niin kuin lasten, nuorten ja perheiden, niin kannattaa se perhe käsittää vähän sitten jo siihenkin suuntaan, että ne on vähän varttuneempiakin vanhempia sitten, jotka käyttäytyy ja on niin hyvä ottaa huomioon. Mutta tämä jo ihan pieni joukko ja 2009 löysi viimeisen luvun Helsingistä, jossa on arvioitu, että niitä nuoria pelkästään Helsingissä on noin 3000. Tähän tarkoittaisi meillä ehkä sitten kolmatta osaa luokkaa, varmaankin jotain sinne päin. Et se ei ole pieni joukko, ehkä me ei ole kaikkia niin kuin kiinni saatu, kun ne on siellä sitten koneen takana ja pelimaailmoissa ja sun muissa. Ja niin koulutuksen kuin työelämän ulkopuolella. Sitten pari tämmöistä kuvateemat. Tuossa kun puhuttiin systeemiajattelusta, niin kyllä voi sanoa, että tuo oikea yläkulma tuossa niin kyllä vaatii aika paljon niin kuin systeemiteoreettista pohdintaa. Vähän ammattilaisillekin, että kuis ihmeessä tuossa niin kuin pelikentässä voi toimia ja pystyy toimimaan. Herregud. Joo. Yksi sellainen mielenkiintoinen innovaatio. Mä en ihan varma, että tuliko se Titan päästä vai jostain muualta, mutta joka tapauksessa tuossa kun ministeriöön tehtiin tätä ja näytettiin, niin on tuo alempi kuva, jossa sitten otetaan haltuun asiakas- ja palveluohjauksella tämä niin kuin terävin kärki tuolta. Ja voi sanoa, että itse ainakin oli ilahtunut tästä ajatusteoriasta ja niin kuin mallista. Tämä oikeastaan niin kuin hyvällä tapaa plagioi sitä aikuisten maailmaa, jossa nyt on pohdittu ennen kaikkea ikäihmisten puolella Kaapo-hankkeessa, jos joku on kuullut, joka niin kuin hakee niin kuin uutta ratkaisumallia siihen asiakas- ja palveluohjaukseen, niin itse asiassa sitä joudutaan täällä lasten ja nuorten ja perheiden palvelussa aika paljon modifioimaan, hakemaan vähän uutta niin kuin kulmaa. Ja mulle ainakin niin kuin kertoo se, että me ei voida kaikkia asiakasryhmiä ehkä samalla tapaa niin kuin laittaa samaan muottiin, vaan täytyy ihan oikeasti miettiä niin kuin tässäkin maailmassa niin kuin oma malli. Ja tuossa on nyt yksi, niin kuin mitä te olette työstänyt, vasen alakulma kolmiomaailmaa, joka tulee aika paljon myöskin näistä kansainvälistä niin kuin kirjallisuudesta olevana mallina. Mutta kaksi asiaa tähän ehkä vielä. Toinen on se, että kaikki niin kuin tässä, varsinkin tässä 10% haastavassa maailmassa ei ole kauppatavaraa. Ja varmaan ymmärrätte, mihin mä vähän viittaan, niihin neuvolapalveluihin ja vastaaviin. Ja silloin, kun on sangen haastava monimutkikas ongelma, joka vaatii verkostoja, niin kannattaa aika tarkkaan miettiä, kuinka se palvelujärjestelmä oikeasti rakennetaan niin, että se parhaimmiten voi toimia. Eli suojelemme hieman, vaikka nyt sanoo vähän vanhaa, mutta arvo ylpen perintöä 20-luvulta.
Ja neuvolajärjestelmä sinänsä niin kuin sitä ei se semmoisena kannalta rapauttaa, että vuodesta 1949 lähtien toki on ollut järjestelmä pakollisena kaikissa kunnissa, ja kyllähän tämä nyt edelleen sitten 2010 niin terveydenhuoltolaissa on ja nyt uusissakin lakipykälissä. Sitten muutama tämmöinen, voisiko sanoa vähän häkkyräkuva, ja enkä lähde, eikä noita niin kuin yksityiskohtia tuolta näykkää, mutta ehkä se mun perusviestini tässä on se, että kun me luodaan hyvät rakenteet, hyvät ohjausjärjestelmät, niin se mahdollistaa hyvien prosessien suunnittelun. Ja hyvät prosessit johtaa kuitenkin siihen niin kuin asiakkaan parhaaseen palveluun. Ja kyllä meillä kieltämättä aika haastekerronta on, että meillä on niin kuin Suomen toiseksi eniten kuntia tässä maakunnassa, 23 niin kuin tulevassa. Ja jossa on niin kuin erilaisia kulttuureja, erilaisia toimintamalleja. Ja jos nyt yritetään saada niin kuin yhteiseen muottiin, niin tuossa on nyt yksi harjoitelma, oikea yläkulma, miltä se tuottajamaailma voisi näyttää. No, siellä nyt ehkä tämän joukon iloksi voi todeta, että siellä se lasten, nuorten ja perheiden palvelut luuraa aika lailla yhdessä korissa. Toki tietty Taussin kori, joka on tuo oikea laita enemmänkin, niin on toinen kori, mutta näiden välillähän pitäisi olla ennen kaikkea sujuva, toimiva yhteistyö. Sitten tähän maailmaan, kyllä, jota tietty ei ole päätetty, mutta jossa niin kuin kuultiin on erilaisia pilotteja näistä perhekeskusmalleista, niin luodaanko me tämän tyyppinen, meillähän on nämä 5 suunnittelualuetta tällä hetkellä, jokaiseen on kaavailtu tällä hetkellä 3 perhekeskuslokaatiota. Ja nämä pilotit aika paljon varmaan kertoo, että onko tämä se suunta. Mutta sitten kannattaa muistaa, että kun sitten tuo oikea alakulma, nyt sote-keskuksia, joita nyt tässä kutsuttakoon hyvinvointikeskuksiksi, kun ne on vähän laaja-alaisempia kuin ihan perus niin kuin entistä terveyskeskus peruspalvelua, niin miten nämä yhteensovitetaan tässä tulevassa maailmassa. Mutta toki niin kuin tämä LAPE, jossa niin kuin filosofia kuitenkin on tämmöinen verkostomainen toimintamalli, oli sitten OT tai oli se perhekeskusjuttu, niin se on toimiva ja eikä sillä lailla betoniin sidottu, niin kuin tässä jo aikaisemmin todettiin. Hieno juttu niin. Tässä on nyt sitten hieman MasterChefin visiota ja reseptiä. Sen verran voisi sanoa, että olen toki lääkäri taustaltani ja ennen kaikkea aikanaan hyvin vahva perhelääkäri filosofian kannattaja. Ja saan vielä kuulemma kirjoittaa reseptejäkin, vaikka apteekkiaana soittaa, että ei tätä lääkettä kyllä 10 vuoteen enää myyty. Joo, siinä kohtaa punastun viimeistään. No, hyvät vanhat lääkkeet on siis poistunut. Mutta joitakin ajatuksia tähän, eikä tämä ole kaiken kattava, mutta joitakin semmoisia niinku kantavia teemoja teille niinku jatkotyöstämiseksi ja mietittäväksi. Mutta ehkä 2 viimeistä lausetta tuolla, kun katson kelloa, me hyppään sinne suoraan, niin kyllähän niinku lasten, nuorten ja perheiden palveluihin kannattaa se euro sijoittaa, koska sieltä tulee se 10 euroa takaisin. Mutta se on vaan niinku vaikea aina sijoittaa sitä rahaa ja lähteä sinne niinku siirtämään, koska se tulee takaisin vähän viiveellä kieltämättä. Ja tällöin puhutaan aika usein investointiluonteista ajattelusta. Sitten olen aina ihmetellyt, kun työmailla, työsuojelun näkökulmasta, kiusaamissa ja muissa on nollatoleranssi. Miksei me voitaisiin ottaa nollatoleranssi tällekin alueelle? Mulla on aina opetettu, että 2 asiaa yhteiskunnassa on nollatoleranssilinjoja.
Toinen on ydinvoima, ei saa tulla vahinkoja, ja toinen on lentotoiminta. Otettakoon tulevaisuudessa kohteeksi, että lasten, nuorten ja perheiden hyvinvointi pitää taata kaikissa olosuhteissa ja nolla toleranssilla siitä, että voidaan pahoin. Kiitoksia teille.